Aivan. Nyt se pane seis siihen nyt. Tervetuloa tänne Viru Tulli. Kiitos. Se laukku mulle tänne meni. Ja. Noin. Kiitos paljon. Nätti paita sulle peile on. Ota pois päällesi. Mitä? No kuule, et raisk, ota pois paita päältä. Ota pois päältä see. Nappi auki vaan. Tänne päin se paita. Hyvä paita on. Nyt hea kesäpaita. Oikein hyvä paita. Sulla nahka kenkä, sandali. Joo. Ota pois se. Ota pois se jalasta. Mitä? No se kenkä pois jalasta, et sä kuule. Tolle korvalla luulis kuule, ota pois nyt se. Ja aika ruveta leikkimään. Irti vaan se. Ja sukka kanssa. Vauhtia, vauhtia. Aika on rahaa. Tänne kenkä. Mikä se housu sulla on? Terve. No silloin pois heti se jalasta. Mitä? Housu pois jalasta. Kurat raisk, ota nyt pois housun jalasta. Tää on paljon helppo homma nyt. Sulla on helpotettu tätä tullihommaa. Sun tarvii mennä tonne Peremäelle ryöstettäväksi. Me otetaan tässä kaikki valmiiksi jo. Jäikö sulle enää mitään otettavaa? No toi saa jäädä. Siinä se oli. Millä? No olkaa hyvä sitten, suunta tai toiseen. Tallinna. Tuolla. Ette työ visi Tallinnaan me, kuulkaa, mä luulen, että me teet takaisin tonne Suomen maahan. En. Joo, mä kirjoitan sulle kauppalistankin tässä mukaan, kuule. Mikä lista? Kauppalista. Mitä? Sä voit tuoda nyt, kun sä tuut seuraavalla lautan yli, niin sä tuo kahvi mulle ja teetä. Ja mausteita ja jauhoja. Voita voit juoda ja pesukone, video ja leipäkone. Ne ylös siihen. No ne on tässä ylhäällä, ne on tässä ylhäällä.